Snoopia maksullisen. Tässä vaan esimerkki. Internettiin liittyy paljon asioita, mutta halusin koota 5 mielestäni tärkeintä huomioitavaa asiaa. Ensinnäkin, niin kuin kävi alun luvuista selville, kaikki tilastotutkimukset puoltaa sitä, että ole internetissä, sulla on oltava kotisivut. Kuluttajat hyvin usein, jos ne ei löydä sitä kotisivua sieltä, niin toteaa, että sitä yritystä todennäköisesti ei enää olemassa. Se on oletus kuluttajilla. Eli ole internetissä. En ole löytänyt vielä toimialaa, missä se ei liiketoiminnallisesti olisi kannattavaa mennä internettiin ja tehdä kotisivut ja toimia siellä. En ole löytänyt. Ole helposti löydettävissä. Oletus on, että no mä teen kotisivut kaikki hyvin, varmaan liiketoiminta kasvaa. Siellä on miljoonia kotisivuja internetissä. Sun pitää olla helposti löydettävissä. Sun pitää olla Googlessa, missä muutkin on. Ehkä sun tuotteista palvelusta kirjoitetaan jos se keskustelupalstoilla juttua erittäin positiivista sun tuotteille. Mutta sun pitää olla helposti löydettävissä. Sun sivut pitää olla helposti löydettävissä. Sun käyntikortissa oltava maininta siitä, sun esitteissä, sun liikkeen ikkunassa, kaikkialla minne vaan voitte tunkea sitä kotisivuja osoitetta. Ne oppii sen tuntemaan, että sä oot siellä internetissä ja tuolta sut löytyy. Tuotetiedon on oltava internetissä. Tässä käy näin monesti, että joku tekee kotisivut, laittaa sinne osan tuotteista ja ajattelee, että no ei sinne kaikkia varmaan tarvii luetella. Kuluttajat tutkimusten mukaan olettaa, että jos ei sun kaikki tuotteet ole siellä, niin sulla ei ole niitä tuotteita olemassa. Laita kaikki tuotteesi ja palvelusi kotisivuille, jos sulla semmoiset on. Ostaminen pitää olla helppoa. Jos sulla on verkkokauppa, jos sä suunnittelet sen verkkokaupan tekemistä, varmista, että sun kohderyhmä osaa käyttää sitä kauppaa. Olen itse tehnyt paljon tutkimuksia isommissa verkkokaupoissa ja myöskin pienemmissä siitä, että ne on liikaa pitkiä, ne on vaikeita termejä, vaikea selkoista tekstiä, ihmiset ei luota siihen, että mitä tämä kauppa nyt oikeasti mulle tarjoaa. On liikaa vaikea ostaa ja ostaminen jätetään sikseen. Mennään jonkin ulkomaiseen verkkokauppaan, ostaa mieluummin sieltä, kun siellä on niin paljon helpompaa. Luulisin, suomen kielellä olisi helpompi tehdä verkkokauppa kuin englannin kielellä, suomalaisen. Testaa vaikka siellä sun kohderyhmällä, jos sulla on verkkokauppa. Kysy vaikka siltä 20-vuotiaalta pojalta, että menepäs tuonne kotisivuille ja käypä tuon verkkokaupan läpi ja kerro mulle kommentteja, toimiko se hyvin vai ei. Löydätkö sä helposti siitä eteenpäin vai ei. Tämä koskee ihan jokaista yritystä, jolla on kotisivut. Madalla yhteydenottoa netissä. Madalla kynnystä yhteydenottoa. Joka kotisivulla yleensä löytyy puhelinnumero, nimi. Harvalta löytyy kartta. Laita sinne kartta, että sut löydetään, missä se sijaitsee sun yritys. Ei ulkopaikkakuntalainen tiedä, missä on joku tietty kadun nimi vieraassa paikkakunnassa. Yhteydenottolomake, varsinkin jos sulla on yrityksiltä yrityksille palveluita, niin laita sinne lomake. Laita se joka sivulle linkki siihen lomakkeeseen. Jos haluat tästä tuotteesta lisätietoa, laita tähän tietosi. Tee lomakkeesta yksinkertainen. Ei sun tarvii joka lomakkeella kysyä Y-tunnusta ja kaikkia mahdollisia osoitteita, vaan puhelinnumero, nimi, yrityksen nimi. Se on siinä. Klikkaa tästä, soitamme sinulle. Monesti tungetaan se lomake todella vaikeaan paikkaan, harvasta löytää ja harva viittii lähettää sen. Ja varsinkin se lomake siellä on, niin seurakaa päivittäin, kuka sen täyttää ja soittakaa perään. Ei mene viikkoa siihen, että joku siihen reagoi. Tee asiat kumminkin oikeassa järjestyksessä. Vaikka mä äsken luettelin noita asioita, niin kaikki oli tärkeitä, mutta laita asiat kuntoon oikeassa järjestyksessä. Eka sulla pitää olla se oma kotisivu kunnossa. Se on sun käyntikorttisi internetissä. Mieti vaikka sun omaa kivijalkakauppaa, normaali kauppa. Miltä se näyttää? Miten paljon te tuunaatte sitä, että kaikki värit on kunnossa ja tavallaan se on fiksu ja siistin näköinen ja muuta? Kuinka paljon te käytte omaa kotisivuanne samalla näkökulmalla? Se on samalla lailla kauppa, se on samalla lailla niin kuin ostospaikka.
Kattokaa sitä ja miettikää, että onko tämä aidosti, niin kuin, kuvaako tämä mun yritys kuvaa, näyttääkö se musta oikeanlaisen kuvan. Ees, että ne perusasiat on kunnossa. Keskity vasta tämän jälkeen niiden ostajien tuomiseen. Joku saattaa aloittaa Google-mainonnan saman tien, kun vaan myyjä soittaa. Hetken päästä huomaa, että miksi täällä kauppaa ei käy tällä kotisivulla. En ole kotisivulla tehnyt 2 vuoteen yhtään mitään. Etusivua lukee vieläkin ajankohtaisessa osiossa joku viime vuoden teksti ensimmäisenä. Sitten ihmetellään, miksei kauppa käy. 3. Seuraa oikealla mittarilla, mitkä asiat toimii, mitkä ei. Aseta sinne verkkoon myöskin ne mittarit. Ne voi olla hyvin yksinkertaisia. Kävijämäärän kehitys, verkkomyynnin kehitys, liidien kehitys, ajanvietto palvelussa, onko se kehittynyt vai ei. Aseta mittarit ja seuraa viikoittain. Ihan samalla kuin normaali liiketoiminta. Ja tee koko ajan pieniä muutoksia sivustoosiin ja kampanjoihin. Ei niin, että sä radikaalisti uudistat koko ajan sun kotisivua. Kukaan kuluttaja enää löydä sinne, ei osaa siellä käyttäytyä. Tee pieniä muutoksia ja seuraa koko ajan muutosten vaikutus. Sitten tähän internet-markkinoinnin medioihin. Muutama kalvo vielä. Ihan sama mistä markkinoinnista puhutaan, niin kannattaa miettiä, että näillä medioilla on erilainen rooli, erilaiset tavoitteet. Nämä samat asiat koskee myöskin internetiä. Sulla on nämä huomiomediat, esimerkiksi TV-mainonta, radiomainonta, jonkun paikallisen etusivu, millä haetaan uusille tuotteille sitä tunnettuutta, mielikuvaa, yrityskuvaa. Halutaan herättää huomio, mutta ei sen enempää. Uskotaan, että se myynti tulee myöhemmin, mutta mulle riittää nyt vaan se huomio. Esimerkiksi internetissä banner-mainonta on tämän tyylistä. Aikomusmedia on taas mediaa, millä yritetään saada saman tien asiakas toimimaan tietyllä lailla. Esimerkiksi hakukonemainonta. Sulla on mainos siellä, osta tästä, klikkaa tästä, mene kotisivuille ja osta tämä tuote. Se voi olla sähköpostimainontaa. Tässä uusi tuote, tässä hinta, klikkaa tästä verkkokauppaa, osta se. Eli on medioita, millä halutaan saman tien joku reaktio. Niillä ei odoteta mitään yrityskuvan kasvamista. Ja 3. uutena on tämä sosiaalinen media. Eli kun joku asiakas on ostanut tuotteen, niin siitä alkaa yleensä keskustelu internetissä. Menkää vaikka katsomaan, kuinka paljon kirjoitetaan matkailuaiheesta. Joku on käynyt vaikka jossakin Egyptin uudessa kohteessa aurinkomatkojen vieraana. Kuinka paljon siellä on netissä keskustelua siitä, että minkälainen se kohde oli, minkälainen oli aurinkomatkojen palvelu, mikä siellä oli hyvää, mikä huono. Varsinkin isoilla yrityksillä, mutta koko ajan enemmän pienillä myös. Ja monella kuluttajalla tämä keskustelujen kommentit on se ratkaiseva tekijä siinä, että valittaako ne sen yrityksen vai ei.